varmaan osunutkaan. Welcome guys to our another game of Dust 2. We are going to play better game. Ne on kotona Jesse, ne ignoraa just täysin, mä oon karota niitä. Monen nukkuu. Kiitos on käsi tänne. Et sä Veli. kausutaan. Minä jo. Just äsken halusin. Oliver, mitä sä teet? On pitkä raja. Tappo! Vittu mä oon kuullut. I just took a nade kill there. Ja alkaa hyvin. Mä pelaan loppuun, jos alkaa ihan päin vittu. Mitä rooli? Hyvin. Eikä Oliko oliko teistäkin kiinni? Yeah. Joonas nukkuu sun tyttö. Kuka teki auttaa tuon minun? Toisen puolella on. Mä saisin vähän hiimaa. tulkaa äkkinä ottamaan vittu. Hyvä! Kaikki on sieltä takaa, länästä nopea. Ne tulee kaikki longet ihan. Eli. Voit vaistellaan niitä. Älä. Mä otan syy, sit mä vaan pelaan sen. Oh my god. No ei nyt vitsi. Mä yritän vähän juosta täällä niinku viimeisen aikaa. Aika. Kauhee viesti. Oot nyt pitää lukea. Ei ihan kerennyt, sori pojat. Vitsit! Ui, vittu mennään Mitä? sen auton luoksi. Tino. Joo. Vittu TT-salakeskustelut, saatana. Vois mennä sinne pärjään. Mennäänkö sinne päriseen? Se on ihan siistiä. Joo. Mä käännän sen, sit mä korjaan sen. Lätä. Oi juma. Fox B. Ja se Rush B. Tino. Ja tuolla on joku. Liila. Täällä on Oh yksi, my joka god, heikoilla. mä oon odottanut kyllä tota. Älä mene sinne! Saatana. Yhdellä on Lampi. 8 HP siellä terrorispalvella. What? Tino, missä on lampi? Se on lampi se on ihan siinä Annin vieressä. Kultaa lähde. Ei. Ei, parista metriä. Tunnel, both tunnel. Both tunnel. Hei, Pavel opetti tänään mulle, miten sanotaan minun nimeni on Tino. Sitten se sanoi sykäplyä Tino. Ei vitun vara Tino. Kikataan tää. Ei se oli siis aika ninja. Okei. Okay. Lol. Okei, no niin. Nyt mä keskityn oikeesti. Tässä
sulla vähän actionia? Joo, nyt keskitytään. Okei, no niin, hetkinen. Nyt. Ostetaan tästä vaikka... Info please. Okei, jes. Kellä on varaa? Älä vaan Oi jumalauta, AK-spawni. Eli koko lippaa sinne ja sit joku tyyppi tulee takaa. Tino, siellä olisi AK. Älä enää mene. Rush. Rush, joo. Menkää. Saatana. Menkää. takaa. Joo. Onks vielä joku? Yksi jäljellä jossain. Sano jos sä Oliver tiedät missä on. Ei jumalauta. Tino, mitä vittu sä teit just? XD. Aisti paska. Hei, sanokaa tuolla jätkä, että se kattoo vaikka longiin. Mä katson tätä shorttia. Se on hyvä. Se on short. Nice. Se paskaa. Tino, haista paska. Se paskaa. Joo. Ei! Tino, kuuntele. Tino. Sano, haista paska. Goopy. Tarvitaanko me läppäreitä huomenna? Ette varmaan. Koska... Ei. Ette sanonut, ettei tätä tarvitse. Rush B. Hetken, Mä koitan mä saada vaan pikkejä tästä Rush B. keskeltä, jääkö se vahingossa niitä? Eikö russataan viimeistä? Mä voin heittää flashiin, mä meen eka. Mä en nähnyt kenenkään ylittävän, mulla on AK. No niin, vittu ryysikää sinne saatana. Yhtään mitään. Joo, ei kyllä mennä sinne. Vittu sortissa poro. Kun me ei edetä yhtään, me kuollaan aina sinne jonnekin. Jäädään paikoillaan. Tino, älä Mä kuolin jo. Kestä 2 tyyppiä. Hyvä. Nice. Nyt on ihan paikalla. Ei mä... Mä yritin. Mitäs juostaa vaan B:lle niin vittuna, mä voin mennä eka. Joo, juostaan okei. Juostaan niistä. Paitsi että mä oon vähän kaukaa. Mäkin on kaukana nyt. Flashbang. Mä etän flashia ja menen eka. Joku heittäkää smoke mun takaa, jos jollain varaa. Tino. Okei. Mikä? Smoke. Meni jo. Oh, come on. Oi niin just. Peli tuu. Sorry. Jesse, nyt äkkiä saa. Mä heitän flashyyn. Mitä tuohon? Tulkaa. Edetkää. Aika paljon. Vittu, auttakaa nyt! Mä en voi yksin täällä olla. Oh, Jesse. Jesse, ota se homma. Tunnel. Jesse, nyt on ace. Ei, tuli lähellä. Hyvä, Jesse. Se oli cool. Jesse, me ollaan ekoja. Oh my god. Sorry dude. XD. Joku vielä. Hei, Opi! Tuotakin vaan kikkasiksi. Et mä oon kuolla heti tähän midiin. kuka heitti molotovin? Minä. Mennään sykkii ärsyt, mä oisin vittu kuollut. Ja miksi sä kävelit? Miksi sä kävelit siitä päällä? Onks tää ketään? Joonas, ei kiinni. Joonas, missä? Mä tein. En mä tiedä missä se yksi jatkaa. Varmaan mä saan assistin tuossa. Mä ammuin ranskat oven läpi, mä saan osun näköjään siihen.
Alla, menkää alla. En mä tiedä mihin. Anna pommi tai mammut. Ammu mut. Yes. Kuka sanoi yes? Minus 5-3 toisella. Oh my god! Nyt tuli Ottakaa potti! Takaa, terrorispalli. vittu! Nyt tuli joka paikka. Miten Jesse sä päästit noin 2? Meni shortista. Joo. Häh? Meet vai? Juu. Tulee bänni. 2 pottia. Saatko sä tälläkin kotsin Fuck. tämän päivän bänni? Mä en tiedä. Räiskit on. Hyvä. Go back. Nice! Siellä oli täys spawnilla. Kiitti infosta. Mä hoidan. Hyvä! Se on aina niinku me ollaan Aina vaan Jesse huonoja. saa noin. Ei mutta ryysitään niinku oikeesti vaikka Aalle, onks hyvä? Silleen niinku et ei pysähdytä missään vaiheessa. Ok. Onko nyt mennään sit. Ryhdytään tosta, mä Ja näytän plan. smokin tosta, tiedät, tosta välistä tai tosta. Joo. Niinku toi. Mennään vaan kaikki lonjoille, saman tien. Ei mitään smokeja, ei granateja eikä flashbangia. Nyt vaan mennään. Joo, nyt mennään vaan. Paitsi toi Mitä toi potti? Potti ei kiinnosta. Mä flashasin teet vähän. Voi vittu. Ei mitään. Missä se on se on? Mun smoke Oliko tossa sulla ylhäällä, huomatkaa. Ei. Ei pysähdytä muistakaa. Mä flasha siitteni Let's go. täysin, mä menen kumminkin. Onko mennään. Mä asun vieressä. Jos on smoke, niin tohon olisi hyvä. Noniin, let's go, let's go, let's go. Yksi on tuolla ovilla. Mä planään. Kattokaa Vaikka että se tulee shortissa. Kattokaa. Ampukaa hyvä. Longi. Ei tuu Kortti. mitään. Työskentely ei. Hyvä. Hyvä Oliver. Viimeinen on shortissa. Mitä? Lähtee flashy. Jaha. Pois. Miksi joku käyttää? Oi vittu saatana! Vittu se oli tuolla. Missä välissä se sinne oli mennyt? Okei. No oikeesti se oli ihan vitu homo jätkä. Se Jos vaan olis kämppi. täys ryysit B:llä. Se vaan kämppi. Mennäänkö uudestaan? No mennään vaan Aalle. Mennään shortista tällä kertaa. Mennään Mennään shortista. B. Mennään Mä, shortista. jos Shortti. kaikki shortti. muut menee shortis paitsi mä. Mä voin kuolla Se ei tää. kiinnosta. Joku botti on aina. Oi vittu. Ota pottia. Näin kato vaan. Ase siitä. Kato vaan. Hei, täällä on A ihan tyhjä. 2 tyyppiä on longilla kyllä, 2 tyyppiä longilla. Okei, mä tulen. Mä tuun No, laita takaa. onks sulla smoke nakkas siihen longille? Ei oo ketään täällä. Niinku ei mulla oo smokea. Marika mee vaan saitilla, koska muuten on pullossa. Shortti joo. Lower tunnel. Okei. Jesse, hoida ne. Nyt vaan pidetään. Yes. Jesse, tää tulee shortista. Yes. Longi. Ovikko. Menkää piilo vaan. Ei se pysty defusaa. Välttämättä. Oot menette vaan short. Ei Mä näen silencer. Mä varmistin. Joo. Menkää sit varmasti tiiäks kauan. Voi olla, et sä pikkaa teet siitä midistä. Tino meni 1 kevlari tossa. Ai jäi Tino. Hyvä. Nyt on hyvä. Seuraavaksi pojat B:lle.
Joo. Ja katas smoke siihen eteen, mennä siitä smoke läpi ja raiskitaan niin Heitetään smoke sinne kauas. Mä voin mennä vaikka Juu, ekaan. siihen Mä heitän sinne yhden flashin, te heitätte smokein sinne kauemmas. Niin mahdollisimman kauas sinne saitilla. Juu, ja sit niinku kato se peittää se sniperi. Kaikki tulee niin nopeasti peräs kuin vaan voi. Koko. Noniin, mä vaan juoksen sinne, mä en nyt kuuntele. Ja menossa. Yksi tästä kadessa. Perkele. Ei. Okei. Ikkuna -60. Tino, pysy siinä vaan. Oliver mee. Sinne alle. Hyvä. Tino, ihan hiljaa. Oisit ollut... Ei vittu se näki mut. Missä? Oisit ollut ihan hiljaa siinä. Hyvä yritys. 8! Hävitään PS. Mistä nyt? Mennään shortista. Nyt sinne short. Ok, mut mennään sit kuitenkin tuolta turvallista kautta. Jonas, ota tosta AK. Mä menen kato mä flashaan ja koitan mennä tuolta longilta. Viimeksi mä sain yhden pikin. Ottakaa pommi kyllä. Joo, äiti ei pysty, sori. Ok, mennään vaan tänne. Täällä on kaikki. Joo, 3 tyyppiä. Mennään PL, ei Meni vittu. PS. Ei oo hyvä idea. Mä menen uhraudun päin. Hyvä. Meillä on yksi tuolta. Meni tuonne. Jumalauta, mulla on muuten paljon assistia ja miettii, miten mä vaikka. Vittu! Sieltä tuli joku toinen, just kun mä latasin mä en nähnyt sitä. Kertokaa, Jes, miksi tää mä oon aina täällä vittu? Jes se, shortista tulee. Ota pommi ja lähde B:lle. Vittu, mä menen tänne. Täältä tulee yksi vastaan. Mä tuun just silloin, kun saat kurkkaamassa. No älä vaan, mulla on ihan sama juttu. Haaveetkaa. Okei, nyt mulla on niinku... Hei, jäädään afkaan. Ja sit kun just tulee viholliset, tapetaan ne. Ei se kyllä Ei oo. sit tuu yhtään mitään. Mä oon kokeillut, se toimii välillä. No niin, joskus mäkin tein tänään tämmösen tapo, että mä afkasin sulla. Yhdessä vaiheessa. Silloin kun mä pelasin sen yksin. Mä vaan niinku... Ei, mennäänkö shortissa? Joo. Seuraava roundi. Niin. Sillä. Ota botti. Yksi täällä, mä kuolen ihan. Tää on niinku tuplautetaan täällä. Tino varo. Mä kuolen. Botti tulee takaa. Hyvä. Sori. Ei mitään. Mä sain yhden tapaa. Joo, siis se... Tää tässä on yksi. Come on, mä oon taas täällä vaan. Mitä? Oisit se viivyttänyt? Joo. Oh my god. Ei kuule vastata mapissa. Ei vitsi, mä pelasin Battlefield betaa tänään vähän aikaa. Oliko se hyvä? Se on ihan helvetin hyvä se niinku alku ainakin. Se snipuu, ne on parantanut sitä ihan vittuna. Veli, arva mikä mua masentaa. Niin. Se ei toiminut mun tietokoneella se peli kunnon. Eikö toiminutkaan? Ei. Mä olin vaan voi vittu. Mäkin pelasin sitä 10 minuuttia, sit kauhea. Mä joutuisin pistää huonommalla asetuksen ja grafiikat. Joo. Mä hetkonen. Päivitän sen tietokoneet jossain vaiheessa. Miten mä oon näin huono? Loveris 20 HP. Tino varo. Siellä jossain autossa, ei kun SSG. Joo, täällä ovissa. Heitti mulle molotovi. Veli, me pelääkki. Vittu mäkin kuoli. Tuolla on AVP tuolla. Älkää huoliko. Huolikaa. Ei oo Joo. mitään hätää.
Vittu kun se olisi ollut Negevi, olisit näyttänyt kaikille noille. Niin sitä just saatana. Oliver on niinku paras sieltä. Niinku paras sillä Negevillä suunnilleen, että vaan juoksee sen B läpi ja ampuu. We shall rule the day. Yes. Decoy. Oh god. Flashback. Mä menen nyt. Flashback. Affirmative. Mä en mene tonne. Älkää haastakaa. Nyt kaikki vaan longi. Ryhdään tämmöstä. Oi, voi paska. Kameako. Rysi, pidä tehdä. Pidä mennä eteen. Täällä on AK. Joku katto, Tinon katso taakse. Se ove. Jes, hyvä. Hyvä! Hyvä Oliver! Hyvä. Se toinen, se niinku kurkkas sille, hyppäs sen laatikon päältä, mä sain sen tapettua. Hyvä. Mä tapoin takaa ja sä tapoit sen. Hyvä. Guys, that is how you fucking kill people. Hey. Drop me AVP, no. Sanoiko sun tyttöistä, että nyt loppu puhuminen? Okei, kyllä se näkyy edes. Cover this area. Yes. Hyvä. Kiinnostaa, paitsi mä tiputin mulla Shorten. Vähän äkkiä. Ja sit me mennään. I'm throwing a flashback. Se me mennään shorten. Mä koitan piikkaa tästä. Hei, tuot tulee! Vittu kahdesta paikkaa. Peli on aviasia, siellä on auton vieressä on yksi ja sit siellä saitilla yksi. Pitis nyt. Mistä se tuli? Vittu! Mitä mä nyt... Onks läski, ootko? Oot sä läski? Tino. Me ollaan ykkönen ja kakkonen. Kolmonen. Mitä paikka? Ei vittu, näittekö te paljon tappoi mulla? Hei, tehdäänkö niin mä ja veli mennään B:lle loputaan? Veli, kato. Veli, kato taakse. Veli, tuuppa varrotaan. Käskö tähän potiin pysyä siellä? Ei. Oho, compliment. Veli, tuleeko sieltä? On valmis. Saa B:lle. Ottakaa. Vittu, mä aina hävinnään! Okei, nyt teamwork. Eko. Saatana vittu. Otte. Fuck you. Eko, sit kattoo. What the fuck. Voittiko? Let's go, people. Hold this position. Pidä tätä paikkaa. Siinä joku menee bussiin, sit vaan Se on varmaan aasi. Kalia. Veli on varovainen. Hyvä veli. Ei ku. Ja. Hyvä joku. Oliver, mä muuten kuuntelin tänään sun musiikkia. Mitä mun musiikki? Sitä sun right songia.
Tiedätkö se? Right Song, joo nyt taisin. Siinä on tekijä Oliver. Oliver, hyvä. Mikä sä osaat tehdä noin hyvä musiikki? Siis mä oon vaan niinku jumala. Mä en Ja osaa se on selittää vittu sitä. vanha biisi. Ai. Näit se sitä tapaa. Joo. Vittu mä oon huono takaa. Eli tuuks vielä yhteen tän jälkeen? Joo, kai. Niin, tuu säkin. Mä en Menikö tiedä se- yhtään. Joonas, menikö se nukkua? Häh? Ei! Timo, tuu yhteen vielä. Ensimmäinen 2. En mä... Mennäänkö Mitä kaikki oikeesti mulla? pittiin? Mennään kaikki pittiin, eiks niin? Oliko? Ei kivetä. Victory shall be ours. Mä otan SSG. Joo. Kiitos. We're wasting time. Let's Oi! go. Oho! Oho! Eihän mä osain. Kuinka se nyt tollain saatana? Pitti. That's a negative. Stay here. Peli. Cover this area. Laitan sun päälle. Botti, bottikin tulee. Varaa. Katso. Voi vittu. Vittu se on peil. Kaikki lähti. Olkaa hyvä. Tietenkin mä olin se ensimmäinen. Hei, potti on mun. Timo, tuu yhteen vielä. Kuka vei mun? Joo veli. Te ette pysty siihen. Missä mä pöllii tosta ja aseita? Flashbang. Olkaa hyvä mun taktiikoista. Tuu nyt yhteen. Please. Yks vielä. Mikä mä? Ei dusti ainakaan. Mitäs jos kaikki B-sait? Mä tiedän. Ok. Hold this position. This is it, my friends. Cover this area. Ei midi. At the entry point. Hold this position. Hold this position. Täällä tunnel! Tulee! Joo, en tuu kyllä seuraa. Oliver, mitä sä teet? Mitä? Pistoli! Oh! Ei Penny, ei kun siis Jesse. Anni kysyy, voinko mä tulla teidän kanssa syömään? Mikä sama? Otetaanko kisa kuka selvii kauteen elos? Joo, otetaan. Mulla on kyllä scoutti, niin en tiedä. Form up. Let's Mä go. tiedän mihin mä menen. Stay here. Mä menen pommivarmisen paikkaan. Cover this area. Ei mä menen pittiin, saatana. Eikä mene. My place. Throwing smoke. Jesse, ei! Decoys out. Deploying flashbang. Heittekö sä noita? Tino ammut vähän sua näin. Ei! Veli! Hyvä veli! Tino yks vei. Okei, yes. 1v1 mäkin voin tulla siihen. Ei vaan mä sanoin, että yks peli Tino. Maiko tuu Tuut vaan. sä vielä yhteen? Joonas. Häh? Tuuks sä vielä pelaa? Vai meikö sä nukkuu? Tuut. Ok. Yes. Edät kyllä syy. Vai tuleeks siis? Joo. Mut joo, nähdään huomen koulussa. Juu. Vai- Joo, moro. Morjes Maiko. Hei! Mitä? Tarvitaanko me läppärejä? Ei me tarvita huomen koulussa, kun eiks meillä oo vaan äikkää ja sitten on liikunta. Juu. Joo, moro. Moro. Etsi vaan heti peli ihan sama mun, mut ei mieltitusti ja Cobblestone Nukea ja Italia ja Traini ja Mirage ja Militia ja Mirage ja kaikki mappeja. Hey, thanks for watching and for next game.
See you.